ja pallo pyörii siellä maalin takana. Edelleen Sikala, maali, Tsylkiä, maali tykkii Nipakoksen ja sitten tolppalaukaus tulee. Vielä ei ole päästy, mutta ei ollut kovin kaukana. Ja edelleen Sikala pyörittää ja hakee uutta ja sitten hakee Paloahoja. Ei tällä kertaa. Tomari näyttää nyt tarkemman paikan, mistä jatketaan. Kaisti ja Klemola. Siinä nyt sitten Klemolalle haetaan vetopaikkaa. Näin, Klemola maalaa. Sieltä tulee sitten ensin. Klemola kerkiää pallo ensimmäisenä, mutta sitten Koivisto on siellä ja hakemassa palloa, Paloaho. Ja tulee veto ja siitä tulee se torjuntaa, tulee. Hyvä veto, Paloaho kääntää toiselle puolelle, Stieger kääntää sitten alakertaan. Ja sitä tulee tuulinen veto Klemolalta, mutta niin hyvin ottaa ne ja Hietanen siitä torjunnan. Kääntää Kemiläisen sen vasempaan laitaan. Yrittää päätä seinään, mutta Kemiläisen syöttö menee pikkusen liian taakse. Ja Nipakoksen hyvä tämä Potino ja pääsee syöttämään. Ja näin, Potino ja syöttää, Paloaho tekee. Ja Potinoja saa sitten syöttöpisteen. Ja näin tulee uutta vetoa ja Stiegel maalaa sitten. Ja Paloaho tulee jälleen, pääsee sitten vetämään siinä. Vano pääsee harauttelemaan ja tulee sitten samaan tien pistää. Irti. Mitä tekee Potino? Ja nyt nähdään. Erittää taitavuus. Ja ei. Laurila on taitavampi tällä kertaa. Kun saa nyt sitten pallon haltuun. Kangas, nyt on tilaa laijassa kyllä. Kangas menee keskialueelle ja pääsee vetämään ja Laurila torjuu ja uutta torjuu. Sitten ei enää torjuu ja tuikkako maali. Ja näin. Kemiläisellä pallo lähtee saman tien kantille ja siellä on se välittömästi Vainio ja pistää pallon. Grönblom Kemiläinen siellä juonimassa sitten. Mutta sitten tulee Haata ja levetään paikka ja Haata ja pistää pallon. Come on!